Tervetuloa tämän pyhän meditaation äärelle. Olet tullut juuri oikeaan paikkaan. Tämä hetki on sinun parantumistasi varten. Sallithan itsellesi nyt levon ja sallithan valon tulla luoksesi. Asetu nyt mukavasti, mielellään makuulle tai istuma-asentoon. Sulje silmäsi hellästi ja anna kehosi upota alustaa vasten. Hengitä nyt syvään sisään. Pidätä hetki ja päästä hitaasti ulos. Hengitä nyt vielä toisen kerran hieman syvemmin sisään. Ja anna huolesi valua pois ulos hengityksessä. Ja tällä kolmannella hengityksellä sisään ja ulos. Laskeudut valon syleilyyn. Tässä hetkessä ei ole kiirettä. Tässä hetkessä olet vain sinä, ihanat enkelit ja rakkaus. Tunne, kuinka kehosi laskeutuu yhä syvemmälle rauhaan. Visualisoi, kuinka jalkapohjistasi kasvaa juuret äiti maahan. Juuret kulkeutuvat pehmeän maan läpi syvälle ytimeen saakka, jossa hoitava, viisauden täyttämä maa-energia virtaa ylöspäin kehoosi. Se tuo turvaa, vakautta ja rakkautta. Sano nyt mielessäsi, olen yhteydessä maahan, olen tuettu, olen turvassa. Kutsutaan nyt luoksemme valon enkeleitä, rakkauden, parantamisen ja suojelun auttajia. Tunnet heidän läsnäolonsa, kun he laskeutuvat ympärillesi hiljaisina, lempeinä. Arkkienkeli Rafael, parantamisen enkeli, saapuu ensimmäisenä. Hänen vihreä, smaragdinen valonsa kietoutuu ympärillesi kuin pehmeä peitto. Se löytää jokaisen kohdan kehossasi ja sielussasi, joka kaipaa hoivaa. Se virtaa sinuun kuin keväinen virta, puhdistaen ja parantaen. Arkkienkeli Mikael, suojelun enkeli, laskeutuu nyt oikealle puolellesi. Hänen sinivalkoinen liekkinsä ympäröi sinut kuin valoisa kilpi. Kaikki raskas, negatiivinen ja tarpeeton saa nyt poistua. Hän leikkaa irti energiasiteet, jotka eivät enää palvele sinun korkeinta parastasi. Kaikki, mikä ei ole sinun, poistuu nyt. Voit sanoa hiljaa mielessäsi, olen vapaa, olen suojattu.
Arkkienkeli Gabriel saapuu vierellesi valkoisessa valossa. Hän puhdistaa mielesi, sanasi, ajatuksesi. Hän antaa sinulle lohdun, hiljaisen viestin siitä, että kaikki kyllä järjestyy. Arkkienkeli Haniel liukuu nyt sisään hopeisessa valossaan. Hän tuo tunnekeholle lohtua, puhdistusta ja tasapainoa. Itku, kaipuu, ahdistus, kaikki saa tulla näkyväksi ja sulaa hänen hoitavaan läsnäolonsa nyt. Arkkienkeli Zadkiel kuljettaa violetin liekin, puhdistuksen, transformaation energiaa. Tämä liekki ei polta, vaan se muuntaa. Anna nyt violetin valon virrata kehosi läpi. Se vapauttaa sinusta kaiken pelon, syyllisyyden, väsymyksen ja kaikki taakat. Voit nyt sanoa violetin liekin kautta minä puhdistun. Kaikki, mikä ei ole valoa, saa nyt lähteä. Arkkienkeli Samuel, rakkauden enkeli, laskeutuu sydämesi kohdalle ja tuo pehmeän vaaleanpunaisen valon. Hänen läsnäolonsa sanoo, sinä olet rakas ja sinä riität. Tunne, kuinka sydämesi alkaa hengittää valoa. Rakkaus virtaa sinuun ja sinusta ulospäin. Nyt valon enkelit työskentelevät kehossasi. Enkeleitä on ympärilläsi tuhansia ja heillä kaikilla on oma tehtävänsä. Myös suojelusenkelisi on lähellä sinua nyt. Valo kulkee päälaeltasi alas varpaisiin saakka. Kehosi jokainen solu täyttyy kirkkaalla valolla. Tunne, kuinka pään alue kevenee, päänsärky, paine ja raskas tunne saavat väistyä. Kurkkuusi laskeutuu lempeä valovirta, joka pehmentää tulehdusta ja tukkoisuutta ja poistaa sitä. Hengittäminen helpottuu nyt. Rintakehäsi avautuu valolle. Keuhkot täyttyvät puhtaalla ilmalla. Sydän saa uuden rytmin ja rauhan. Vatsa, suolisto, lantio, kaikki puhdistuvat nyt. Kaikki kehossa virtaa nyt paremmin. Väsyneet solut saavat valon kosketuksen. Tulehdus, kipu, epätasapaino, kaikki saa hellittää. Ja myös mieli hiljenee. Ajatukset eivät enää huuda. Ne virtaavat hiljaa ohi, kuin ne ihanat pilvet taivaalla ja sielusi saa tilaa hengittää. Toista nyt mielessäsi tai voit kuiskata hiljaa.
olen valon lapsi, enkelit parantavat minua. Valo puhdistaa ja uudistaa jokaisen soluni. Olen vapaa, olen eheä, olen rakastettu. Kehoni on viisas ja parantuminen on jo alkanut. Tunne nyt, kuinka valo jää luoksesi. Sinussa virtaa nyt pyhä, eheyttävä energia, joka jatkaa työtään vielä tuntien ja päivien ajan. Kiitä enkeleitä, he jäävät luoksesi, vaikka et ehkä näe tai kuule heitä. He ovat aina saatavilla, he rakastavat sinua ehdoitta. Hengitä nyt muutaman kerran syvään sisään ja päästä ulos. Ja toista tämä vielä. Tunne nyt kehosi, liikuttele kevyesti sormiasi ja jalkojasi. Voit palata lempeästi tähän hetkeen. Ja kun olet valmis, voit avata silmäsi ja viedä kädet sydämen päällesi ja sanoa: kiitos, olen turvassa, olen valossa. Jos tämä meditaatio toi sinulle lohtua ja valoa, voit palata siihen aina uudelleen. Sadun hehku on täällä kulkemassa kanssasi valon polkua. Tilaa kanava ja jaa tää niille, jotka kaipaa enkeleiden apua. Mä toivon sydämeni pohjasta valoa sulle, rakas sielu. Hei hei!